Mä aloitin aluksi myymällä vastaavana. Sen jälkeen mä siirryin tänne pääkonttorille työskentelemään markkinointikoordinaattorina. Ja sitä työtä taisin tehdä 1,5 vuotta ja sen jälkeen mä sitten siirryin tuohon niin kuin asiakkuuksien puolelle täyspainosti. Se on enemmän siitä omasta halusta ja siitä, että haluaa mennä eteenpäin, kehittyä ja siitä omasta kiinnostuksesta. Että jos sä jäät vaan tallaamaan paikalle, niin sä et etene etkä pääse, mutta jos sä haluat itse kehittää itseäsi ja osaamista, niin se kyllä sitten edesauttaa paljon myös siihen, että on mahdollista ihan suoraan myyjän pestistä pikkuhiljaa edetä eteenpäin. Että meillä on niin kuin urapolku on kyllähän selkeä, että jos sä itse oot aktiivinen ja teet sen eteen töitä, niin kyllä pystyt tekemään paljonkin erilaisia juttuja. On se sitten myymälässä tai täällä, niin tärkein on ymmärtää, että kuka se meidän asiakas on. Se on se kaikkein tärkein ja se niin kuin ytimessä oleva asia, että kaikki mitä me tehdään, niin se pitää liittyä asiakkaaseen ja lisäarvon tuottamiseen asiakkaan kannalta.